No niin, tervetuloa arvoisa yleisö, kaikki sieltä kotisohvillanne tänne Teatterin avoimien ovien Puhkua ja puhetta -klubille. Tämä on keskustelutilaisuus, jota vetää kielitieteilijä Janne Saarikivi. Ja tänään hänellä on vierainaan sarjakuvataiteilija, pilapiirtäjä Ville Ranta. Tervetuloa! No niin, toivottavasti mun ääni kuuluu ja kaikki näkyy hyvin, okei. Mehän tunnetaan toisemme jo jonkin aikaa. Muistatko, missä me ollaan ensimmäistä kertaa tavattu? En muista, mutta ensimmäistä kertaa on käynyt sun kanssa kaljalla Pariisissa. Kuitenkin. Ehkä mä oon tavannut sut siellä eka kertaa, mahdollisesti. Etto. Mä oon eka kertaa tavattu jossain Antti Nylénin bileissä. Niinkin, totta kai. Joo, ja sitä oli tapahtunut joitain kertoja, sitten me oltiin jotenkin muutenkin tutustuttu, mutta sitten me tutustuttiin ehkä kunnolla enemmän, kun me olimme samaan aikaan Pariisissa. Joo, se on aika yllättävä yhteensattuma, että satuttiin asumaan yhtä aikaa Pariisissa. Mä kyllä asuin siellä kaupungin ulkopuolella taiteilijaresidenssissä. Se oli 5 vuotta sitten. Etkö sä asu siellä sen jälkeenkin? Joo, mä olin siis toissa vuonna siellä myös sen 1,5 vuotta. Silloin oli perhekin mukana. Sulla oli perhe mukana silloin 16-kin. Näin on. Mun tytär muun muassa kävelemään siellä. Mun poika melkein oppi puhumaan ranskaa, mutta sitten muuttikin takaisin sieltä. Ei se sitten oppinutkaan. Sä oot mun mielestä mielenkiintoinen taiteilija, kun sä oot tommonen miten sen sanois, sä oot tommonen eräänlainen moralisti ja tollanen niinku pienten asioiden taiteilija, mutta sit jollain tavalla sä oot onnistunut kummallisesti pääsemään tämmöiseen asemaan, että kaikki sut tietää ja tekee. Niin varmaan se on. Varmaan se on tuuria ja sattumaa aika paljon, että mut niin hyvin tunnetaan, vaikka mä edustan niin jotenkin pienen yleisön taiteen lajia, sarjakuvaa ja sitten nykyään hieman ehkä kanveesissa olevaa taiteen lajia pilapiirrosta. Mutta siinä on käynyt niin, että mulla kuitenkin on niin kuin suuri yleisö niitä pilapiirroksia seuraa, niin tiedän olevani aika poikkeuksellisessa asemassa omassa skenessäni tämän takia. Onko sun mielestä pilapiirrokset kanveesissa? No joo, kyllä ne on ne ollut, varsinkin ne oli silloin, kun mä aloitin, että mä olin omasta mielestäni aika lailla yksin koko markkinoilla, että pilapiirrokset, joita toisissa lehdissä ilmestyi, niin näyttävät olevan nykyäänkin enimmäkseen lähinnä semmoisia joskus 80-luvulla sinne pääkirjoitussivulle unohtuneita vanhoja setiä, jotka ei enää tiedä tämän maailman menosta yhtään mitään, mutta piirtää silti sinne semmoisia yleisironisia huomautuksia yhteiskunnasta. Kyllä se hyvin kummallinen laji on. Esimerkiksi Suomessa ei esimerkiksi ole yhtään pilapiirtäjänä yhtäkään naista. Ja toiseksi mä oon varmaan ainoa, ja mä oon varmaan nuorin. Ja mä oon kuitenkin 42. Nuorin, joka piirtää siis vakituisesti mihinkään lehteen pilapiirrosta. Että onhan se vähän semmoinen aika on sen jotenkin jättänyt. Sen pilapiirroksen. Suomessa eihän näin tietenkään kaikkialla ole, mutta että kyllähän tämmöistä niin kuin pilapiirrosta luonnehtii ihan kansainvälisestikin tietynlainen vanha-aikaisuus. Konservatiivisuus tulee siinä sivussa, mutta kyllä se vanhanaikainen kuvaa sitä paljon paremmin. Niin, siis
sähän olet muutenkin hyvin vanhanaikainen kuvataiteilija, kun sä käytät kynää ja jotain hempeitä värejä. Niin, mäkin olen vanha-aikainen, joo. En mä kuitenkaan niin vanha-aikainen ole kuin ne muut vanha-aikaiset piirteet. Ne, joiden mielestä on hauska piirros on se sillä lailla, että siinä ukko istuu sohvalla ja sitten sanoo jonkun letkautuksen ja sitten siellä taustalla seisoo vaimo keittiön ovella näin vihasena siksi, että se mies on niin laiska ja se sanoo sitten jonkun semmoisen järkevän totuuden. Joo, mutta siis käsinpiirtäminen, joo, katoavaa kansanperinnettä, ehdottomasti. Ja varmaan tuommoinen ylipäänsä tuommoinen, tai mikä nyt on ymmärtänyt, että jos kaikki päivät teet, niin sä teet semmoista, että sä meet jonnekin kahvilaan tai puistoon piirtelemään, ja sitten siellä piirtelet, ja sitten siitä tulee jonkinlaisia sarjakuvakirjoja tai piirroksia tai tuommoisia noin. Sehän on tuommoista niin kuin 1800-luvun baskeripäisen pariisilaisen taiteilijan touhua. Niinhän se on. Se, jopa Pariisissa sitä katsotaan pitkään. Mulla todella on tapana piirtää muualla kuin työhuoneella tosi paljon, niin se johtuu siitä, että mä jotenkin haen semmoista niin kuin, spontaania ja jonkinlaista semmoista niin kuin, spontaania hetkeen tarttumista sekä piirtämisen että ajattelun suhteen, että mä en ole oikein hyvä käsityöläinen. Mä alan rakennella huonoja keskinkertaisia ideoita, jos mä istun vaan työhuoneella, mutta jos mä oon baarissa vähän sillai puoli häiriintyneessä tilassa ja sillai, tai sitten pienessä kekkulissa, niin mä sitten pystyn tavallaan jollakin tavalla luomaan yhteyden sekä omaan mieleeni, että sit siihen todellisuuteen, missä mä elän. Ja sitten luonnosta piirtäminen on, ei sitä minun mielestä voi Googlen kuvahaulla oikein korvata, ihan erilaisia lopputuloksia tulee, jos hakee matskua Googlen kuvahaulla, kuin että jos menee piirtämään. Mä tein kerran, mun piti piirtää kerran rytmibaari. Multa siis tilattiin piirros, joka on rytmibaarissa. Se oli tämmöinen toimittajajuttu, Helsingin journalistit tilasi. Ja mä sitten googletin rytmibaarin ensin ja huomasin, että mä oon kuitenkin käynyt siinä baarissa, että eihän tämä näytä ollenkaan noissa valokuvissa siltä. Ja sitten mä ajattelin, että täytyy olla kuitenkin niin kuin kunnollinen taiteilija ja lähdin sitten rytmibaariin piirtämään sen mallista ja sitten palasin työhuone tekemään sen piirroksen. Sillä tavalla minun mielestä pitää, jos vaan suinkin mahdollista, niin tehdä piirrokset. Musta tietysti sun piirroksissa on sellainen kummallinen piirre, kun on yhtä aikaa kauhean semmoisia luonnosmaisia ja semmoisia niin kuin huitasemalla tehtyjä, ja sitten ne on kuitenkin kauhean tarkkoja. Miten se on mahdollista? Mä itse tulkitsen sitä niin, että mulla on taipumus piirtää vähän liian paljon. Et se on sarjakuva taiteilijalle ja pilapiirtäjälle varsinkin huono homma. Pitäisi piirtää mahdollisimman vähän parilla viivalla ja siihen mä pyrin, mutta että mulla on taipumus piirtää paljon. Siihen nyt en tiedä, onko siihen mitään syytä, mutta mä kun katson asioita, niin mua kiinnostaa yksityiskohdat. Mua kiinnostaa semmoiset niin kuin pienet vivahteet. Ja mä pyrin tavallaan omassa taiteellisessa prosessissa ikään kuin niin kuin estämään itseäni. Eli että mä en tee luonnoksia yleensä useinkaan, kun piirrän. Teen toki joskus luonnoksia, mutta että se nyt ei kuulu tähän. Mutta että mä joudun piirtämään sen jutun nopeasti ja häiriötilassa, just niin kuin mistä puhuin tuossa kahvilaympäristössä tai sitten häpeissäni jossain kadun kulmassa, kun ihmiset kävelee ohi ja katsoo jollakin jotenkin joko sympaattisesti tai muuten ikävästi, niin piirtää sen aika nopeasti, että ei anna itselleen enempää aikaa kuin sen 5 minuuttia sen piirroksen tekemiseen, niin silloin siihen, että siitä ei tule sotkunen, vaan siihen tulee se olennainen. Mutta että mä piirrän niin paljon kuin mä vain suinkin ehdin, ja jos mulla antaa liikaa aikaa, niin sitten siihen tulee liikaa kamaa. Että tämä on itse asiassa vähän semmoinen
semmoinen taistelulaji tämä piirtäminen. Niin, onko se niin, että toi pilapiirros on tommoinen vähän, että sen suhde niin kuin, jos olisi musiikkia, niin sitten se olisi niin kuin tuommoista jotain jatsia tai tuommoista noin, kun sitten olisi semmoista jotain vakavampaa ja hienommin tehtyä, joka on klassista musiikkia. Klassinen musiikkihan on tuommoista, jossa pitää olla tarkkana, ettei tule virheitä. Ja pilapiirros on ehkä jotain tuommoista, jossa homma on ihan pielessä, jos ei siinä ole mitään virheitä. Joo, ja siis pilapiirrostahan minun mielestä ei ainakaan kannata kauheasti rakentaa. Just tämä vertaus klassiseen musiikkiin, vaikkapa sinfoniaan tai kamarimusiikkiteokseenkin, oopperasta puhumattakaan, niin on hyvä, koska tällaisia niin kuin rakennelmia pilapiirroksessa ei missään nimessä kannata olla, vaan kyllä sen pitää olla sellainen pikku etyydi tai jatsbiisi, jossa niin kuin heitetään joku yksi idea ja sitten sitä vähän pyöritellään. Se on pikku taidetta. Ihan pientä taidetta. Sarjakuva sitten voi olla taas sitten vähän enemmän, että se voi muistuttaa ehkä sitten proosakirjallisuutta jossain määrin. Sekin on rajallista pientä taidetta. Siinä ei saa piirtää liikaa. Eikä siinä mahu paljon tekstiäkään. Se on semmoista vähän taidetta. Mitä sä ajattelet siitä, kun sä teet noita sarjakuva-albumeita, jotka on tommosia pitkiä, jonkinlaisia kuvaromaaneja, ja mä en tiedä, huomaako niitä kukaan, tai että niillä on varmaan aika pieni levy, niitä painetaan joku 1000 kappaletta, ja joo, Ville Ranta on tehnyt tämmöisen, että ollaan Paratiisissa, ja siinä tapahtuu jotain tuolla vanhassa Kajaanissa joskus 1700-luvulla, ja sitten Ville Ranta on kuvitellut, miltä se näyttää, ja näin, ja sitten 3 kajaanilaista hissan maikkaa ostaa sen, ja sitten sä teet noita pilakuvia, jotka on, voisin kuvitella, aika pieni osa sun varsinaisesta työstä. Niin, ja sitten ne näkee 100 000 ihmistä. 100 000 ihmistä näkee ne, ja sitten ne rakastaa sua tai vihaa sua tai jotain. Miten sä ajattelet tuon niinku huomion ja tekemisen suhteen? Mä mietin sitä itse paljon. Mä teen ammatikseni tiedettä pääosin. Niin, sehän ei kiinnosta ketään. Se ei kiinnosta ketään. Jo 90% mä ajasta käytän siihen, että mä editoin jotain tieteellisiä artikkeleita tai kirjoitetaan itse jostain niin kuin jonkun komisyyrianin sanan etymologiasta. Kukaan ikinä kuullutkaan sitä sanaa tai sitä kieltä, mistä se sana tulee ja jotenkin niitä asioita kukaan, tai muutamat ihmiset huomaa sen ja sitten niiden muutamien ihmisten feedback on mulle todella tärkeä ja semmoinen, niin kuin, että mä ajattelin, että nämä on semmoinen oikea yleisö. Mutta sitten se tuntuu hassulta, kun kirjoittaa jonkun kolumnin, niin kuin tälläkin viikolla oli mun kolumnivuoro Ylessä. Ja sitten joku 20 000 ihmistä jakaa sen, 200 000 ihmistä lukee sen. Siihen ei ole kovin kauan sen kirjoittamiseen, se ei ole mikään kovin suuri työ, mutta sitten se tuntuu hassulta. Tai siis se, niin. No siis, no, miten niin, mä oon ollut tämän asian kanssa tekemisessä pitkään, oon tehnyt 15 vuotta pilapiirroksia. Mä kuvittelin aluksi, että kun mullahan lähti pilapiirros uraa kauhean lentävästi liikkeelle, kun mulla oli se Muhammed Kohu silloin aikanaan Kaltiossa, kaikki tietää, se ei puhuta siitä. Et mä olin alusta asti sitten, niin kun mä aloitin Ilta-Sanomissa 2006 ja mun oli heti iso yleisö siinä sitten riehumassa ympärillä, niin mä ajattelin, että tämän kaiken huomion vuoksi varmaan ihmiset ostaa minun sarjakuvakirjojakin tästä lähtien. Ja oikein odotin innolla, että milloin saan seuraavan valmiiksi, että nämä ihmiset hän tulee sitten kirjakauppaa ja ostaa myös niitä sarjakuvia, kun siinä on minun nimi. Ja ei ne tullut. VSO:lla oltiin tosi pettyneitä. Nekin oli kuvitelleet, että kyllähän tämä... Mä muistan, kun kustannuspäällikkö sanoi, kun kustannustoimittaja sanoi, kun multa ilmestyi sitten kirja 2006 syksyllä, kun tämä kohu oli ollut 2006 keväällä. Ja se harmitteli ja sanoi, että olispa ilmestynyt vähän aikaisemmin tämä sinun sarjakuvakirja, niin ehkä sitten ihmiset olisi ostanut. Mutta ei, ne on ihan eri maailma. Se on kyllä, sitä on mielenkiintoinen. Mä käytän vuosia kaiken aikani ja kaikki taitoni ja voimani näiden sarjakuvateosten tekemiseen. Ja niitä sitten muutamat ihmiset lukee ja sitten mä siinä sivussa
huitasen muutamassa tunnissa niitä pilapiirroksia 2 kappaletta viikossa menemään. Ja niitä sitten kirjamessuille, kun menee, niin joku täti on ollut katsomassa minun esiintymistä ja sanoi, että minä en tiennytkään, että sinä teet tuommoisia sarjakuviakin. Se on se tavallisin kommentti, mitä mä saan mun kirjoista. Mitä meidän pitäisi ajatella siitä? Siis tavallaan suosiosta ja tekemisestä. Kelle tässä tehdään? Suosiokin on varmaan kiva. No niin se onkin, ei sitä voi kieltää. Tai ainakin mulle se on kuitenkin jotenkin, mä koen olevani enemmän elossa, kun 20 000 ihmistä jakaa mun jonkun tyhmän kolumnin. Vaikka siis mä ajattelin, että se ei ole mikään niinku semmoinen maailman oleellisen osa mun tekemistä, mutta siltikin se tuntuu semmoiselta jollain tavalla semmoiselta mukavan hivelevältä, että kylläpä nyt on ihanaa, kun kansa rakastaa. Niin, tai vihaa, mikä on sama asia. No, onko? Ne, tavallaan. Niin, joo, mutta mä en ota vakavasti mun pilapiirroksia oikeastaan. Mä teen niitä ihan vitsillä. Ja sit mulla on muutama tyyppi, sillä lailla 3 ihmistä mielessä, kun mä teen niitä sarjakuvakirjoja, jotka niin kuin arvostaa, osaa arvostaa, niin vähän ajattelen, että mitä se ajattelee, mitä se ja mitä tämä. Harmittelen, että niitä ei ole 5, vaan niitä on vaan 3. No ketä ne 3 on? No niin, on ne tämmöisiä semmoista kirjallista sivistyneistöä, jotka on erityisen kiinnostuneita myöskin sarjakuvasta. Semmoisia on about 3 maailmassa. Mutta se on hyvä, mun mielestä se on todella terveellinen opetus itse asiassa niin kuin kenelle tahansa taiteilijalle, ja tieteilijälle, että ei sitä voi vaatia omalle työlleen mitään suuria yleisöjä sen takia, että on ennen niin kuin etukäteen jo selvää, että suurin osa kaikesta hyvästäkin ja merkittävästäkin taiteesta tapahtuu jossakin aivan näkymättömissä. Ja itse asiassa semmoisen tosi suuren onnistumisen elämyksen voi saada, jos tekee jonkun pienen omakustanne lehdykän, johon on tehnyt jotain henkilökohtaisia juttuja ja sitten tekee sitä kopiokoneella 30 kappaletta ja sarjakuvafestivaaleilla myy eurolla tai jossain baarissa. Ja sitten ne 30 ihmistä, jotka on lukenut sen, niin on kaikki lukenut sen oikeasti ja sitten sanoo, että tämä oli koskettavaa tai jotain tämmöistä. Mutta se vaatii kuitenkin sen, että on ne 30 ihmistä, eikö? Niin, että ajatte, ei ole, versus ei yhtään. Niin, versus ei yhtään. Niin. Niin vaatii, joo. Michel de Montaignehän siitä puhui, joka kirjoitti Eristyksissä ja ne kirjat ilmestyikö ne edes. Oliko se, kyllähän silloin, ei sillä ollut painotekniikkaa aivan vielä. Oli painotekniikka Montaignen aikana. Oliko se 1600-luvulla? Oli. No olihan se silloin jo. Kyllä ne painettiin kirjoina. Mutta että eihän varmaan koskaan hirveästi niitä lukijoitaan tavannut. Sehän laskeskeli, että kuinka monta ihmistä hänellä täytyy olla, että se esseiden kirjoittaminen on merkityksellistä. Ja se arpoi 3, 2 ja 1 välillä. Ja tätähän ehkä tosi monet taiteilijat on joutuneet pohtimaan ja tieteentekijät myös. Ja joutuvat vasta edeskin. Se saattaa vaan meidän nykyisen massakulttuurin aikakaudella tuntua jotenkin absurdilta. Mutta ei se ole absurdia oikeasti. 3 ihmistä, jotka todella niin kuin, on sisällä siinä, mitä he teet, niin voi olla. Mä teen tieteen kohdalla sen niin, että kun tieteessä on se kasautuminen, että jos vaikka tutkimuksessa onnistuu jotenkin todistamaan jotakin tai esittämään jotakin semmoisia uusia faktoja, joita nyt ei aikaisemmin havaittu jollain aineistolla, niin sitten ideaalitapauksessa ne faktat
pysyy ikuisesti, että niistä tulee niin kuin osa semmoista ihmiskunnan tietovarantoa. Ja vaikka se on hyvin pieni osa ihmisiä, jotka lukee sen niin kuin tämän uuden faktan, tai jotka niin kuin arvioi sen uuden faktan syntymisen, että se on just ehkä 5-15 ihmistä mahdollisesti mun alalla, niin sitten se kuitenkin menee johonkin semmoiseen kasaan, missä oli aikaisempia faktoja. Ja sitten voi ajatella niin, että jos ihmiskunnan elämä jatkuu, niin 200 vuoden kuluttua tiedetään taas enemmän. Ja sitten se sun niin kuin luoma joku semmoinen pieni fakta siellä sen tiedon rakenteessa, niin se on mukana siinä. Ja sen päälle on taas rakennettu. Ja sitten ne, ehkä nekin tyypit jotenkin hämärästi tietää, että no niin, että silloin 200 vuotta sitten oli tämä saarike, että se oli yksi näistä tutkijoista, jotka eli silloin, että se tutki näitä asioita. Ja silloin oli nämä tyhmät käsitykset vielä näistä hommista. Mutta ne kuitenkin tiesi jo ton ja ton ja ton. Aivan. Että siinä on tämmöinen kasautumisjuttu. Ja näinhän taiteessakin on. Mutta onko? Tämä on, olikin se mun kysymykseni, en vielä ehtinyt siihen, että siis, onko, kasautuuko taide jotenkin? No kasautuu, ilman muuta. Siis niin kuin, kyllä mä nyt aina silloin epätoivon hetken, kun mä ajattelin, että pieleen meni, että tässä on mitään järkeä tehdä näitä kirjoja, niin sitten mä oon monesti huomannut sitten ajattelevan, että kun näiden synkkien aatosten jälkeen kuitenkin jostakin syystä palaa sitten niihin hommiin, kun ei siinä nyt muutakaan oikein sillä lailla tuu mieleen, että mitä voisi tehdä. Niin sitten huomaa niin kuin ajattelevansa, että jos on niin kuin lähdetään liikkeelle siitä ajatuksesta, että kukaan ei näitä lue, mikä ei ole totta, mutta se on tunne, että tällä ei mitään merkitystä, on täysin turhaa. Niin sitten huomaa ajattelevansa, kun keksii jonkun, pitää jollain tavalla, että ehkä joku tästä niin kuin keksii niin kuin uutta niin kuin tähän sarjakuvatekniikkaan, että ehkä tässä kerronnassa, mitä mä nyt teen, niin sit muut tekijät myöhemmin katsoo, että hei tuoli, että okei, tota ei kukaan lukenut niin kuin 2020-luvulla, mutta siis tossahan on tommonen juttu ja tommonen juttu selvästi mietitty aika hienosti, että niin kuin mä päteenkin näin. Et periaatteessa siellä niitä siellä ei ole faktoja, mutta siellä on informaatiota ja siellä on niin kuin, ja näinhän siis taide kehittyy. Eihän ole pelkkiä Picassoja ja Chagalleja niin kuin taidehistoria, vaan sehän on semmoista niin kuin suurta kollektiivista kehkeytymistä ja kasaantumista, jossa melkein kaikki yksilöt jää ilman mitään tämmöistä niin sanottua menestystä tai huomiota tai kiitosta, mutta ne ovat siellä kuitenkin. No toisaalta ehkä myös ei, koska taiteella on aina kontekstit, ja sarjakuvataidehan on siitä mielenkiintoinen, että se on vähän samanlainen kuin joku pop-musiikki tai joku rap-musiikki, että se pitää aina niin kuin lokalisoida uuteen kielialueeseen. Että, esimerkiksi, no me ollaan suurin piirtein samanikäisiä, niin mä oletan, että sä oot lukenut lapsena jotain Akuankkoja ja Lakilukea ja Asterixia, jotain tämän tyyppisiä asioita. Niin. Ja sitten ne on ollut käännetty suomeksi ja sitten niistä on oppinut kaiken näköisiä kummallisia ilmauksia, niin kuin että Akuankka sanoo jumpra huiti. Ja sitten sitä kautta on ikään kuin tullut joku tie suomen kirjakieleen. Mä muistan oikein, että se Akuankka on ollut semmoinen joku ihme, niin kuin sisäänheittäjä semmoiseen niin kuin lukemiseen laajemminkin. No niin, se kuulemma on. Sillä on tosi omituinen asenne. Sitähän pidetään tuolla varsinkin koulumaailmassa äidinkieleen ja suomen kielen kirjallisuuden opettajat pitää sitä kauhean tärkeänä. Ja niin se varmaan sitten on. Eikö sulla ollut niin? Oli mullekin lapsena ihan tärkeä, mutta en mä nyt, jos mä otan Akuankan käteen, niin mä näen siinä kyllä minkäänlaisia taiteellisia tai kielellisiä arvoja. Ei pysty. Mutta ei se tarkoita sitä, etteikö siellä niitä olisi. Minä en vaan niitä pysty näkemään. Okei, no sä oot ehkä vähän liian syvällä nyt skenessä. Joo, mutta varmaan. Siitä on kysymys. Mutta siis nehän on bulkkia, ne minun mielestä on. Mutta joka tapauksessa siinä Akuankkaan sisältyy se asia, että siinä on joku tämmöinen, että paitsi siinä on kuva, siinä on tarina. Ja se tarinalla on kielellinen ilmaus. Niin. Sarjakuvahan on yleensä tämmöinen, että siihen kuuluu kieli.
tai että luulisi, että noin 90% sarjakuvista on semmoisia, että niissä on tekstiä. Ja esimerkiksi sunkin kaikissa niissä albumeissa, niin itse asiassa aika iso osa sitä hommaa on se teksti. Teksti on sarjakuvassa aivan niin kuin todella keskeinen elementti. Musta tuntuu, että meidän niin kuin ammattikunnassa ei oikein niin kuin ymmärretäkään sitä, että sarjakuva on kuitenkin niin kuin yhtä lailla kirjallisuuden laji kuin tämmöinen graafinenkin. Kun taas sen sijaan mun kollegani Matti Hagelberg on sanonut, että kuva on sarjakuvassa välttämätön paha. Teksti on se olennainen. Mutta tässä ehkä mennään vähän liian syvälle skeneen sisäisiin tai tämmöisiin sarjakuvafilosofisiin pohdintoihin. Sarjakuvasta on vaikea puhua taiteena sen vuoksi, että ensinnäkin sitä pidetään naurettavana. Ja toiseksi, jos sitä on pohtinut 20 vuotta, niin siitä on hirveän vaikea lähteä puhumaan sen takia, että muut ei ajattele sitä. Mutta siis sarjakuva taidemuotonahan on yhtä monimutkainen kuin kaikki muutkin taidemuodot. Ja se kehittyy ja kehkeytyy vuosisatojen saatossa samalla tavalla kuin muutkin taiteenlajit. Ja mä itse olen niin kuin sattunut semmoiseen aikakauteen ja semmoiseen kulttuuriseen kohtaan, että mun sarjakuvat edustaa melkoista marginaalia, ne eivät kelpaa Akuankan lukijoille. En itse 10-vuotiaana olisi koskenut pitkällä tikullakaan omiin sarjakuviini, mitä mä nyt teen. Mutta on mahdollista, että kun aikaa kuluu ja sarjakuvan taiteena saattaa muuttaa paitsi muotoaan, niin myös asemaansa taiteen kentällä, niin sit joku saattaa hoksata, miten ne rokkaita juttuja mä oon tehnyt. Näin mä ajattelin. Tälle panen toivon. Niin, säkin haluat kuitenkin tehdä nerokkaita juttuja, eikö niin? Totta kai. Niin. Totta kai. Ei varmasti ole olemassakaan sellaista taiteilijaa, joka haluaa tehdä ihan mitä tahansa paskaa. Voi olla, mutta en usko kyllä, että on. Niin onko tämä taide vähän tämmöinen individualistien laji kuitenkin? No onhan se tietenkin, se liittyy kyllä aikakauteenkin, että eihän se aina ollut individualistien laji. Kun mietin vaan siis tiedettä, tai pohdin niin kuin tieteen ja taiteen yhtymäpintoja ja tommosia. Mulla on aina tieteen tekijänä semmoinen olo, että se on semmoinen hyvin, tai se on kummallinen laji siinä, kun siinä on kollektiivi koko ajan. Että yksin ei voi mitään keksiä, yksin ei voi keksiä yhtään mitään, että kaikki mitä sä keksit tai teet, niin perustuu kaikkien muiden tekemiseen. Mutta se on kuitenkin pakko tehdä oman persoonan kautta. Että se on, että sen takia, kun sä oot semmoinen kuin sä oot, mitä kokemuksia sulla on ja näin, niin sä pystyt ehkä hoksaamaan jotain semmoista, kun toinen ei ole hoksannut ja sitten siinä mennään. Se on kummallinen kombinaatio niin kuin yhdessä ja yksin tekemistä. Pääosin tehdään yksin, mutta ollaan samalla koko ajan täysin riippuvaisia toisten hankkimista tiedoista. Niin, siis taiteeseenhan on ajettu sisään varmaan joskus 1700-luvulla nyt edellisen kerran, niin tämmöinen yksilöllisen taiteilijan eron idea, jolloin niin kuin taidekäsityskin vähän on hiilautunut siihen suuntaan, että taiteilija pystyy itsestään ammentamaan kaiken tavalla ikään kuin alusta, että sieltä tulee niin kuin jotain niin kuin mystistä uutta. Hyvin vähän sieltä mitään uutta varmaan keneltäkään tulee. Se on ihan samalla tavalla kollektiivista kuin tiedekin oikeastaan. Mutta eikö tämä ole vain länsimainen taidekäsitys? Itse työskentelen alkuperäiskansatutkimuksen parissa, tutkin kaiken näköisiä muodonlaisia, marilaisia ja vaikka ajatellaanko vanhaa saamelaista kulttuuria, niin taidettahan siellä tehdään, kun ihmiset tekee jotain nutukkaa tai pukuja tai tämmöisiä, mutta ei kukaan ajattele, että ne niin kuin markkeerataan jollekin tietylle henkilölle, että tämä tässä oli niin kuin maailman upein nutukkaan tekijä, että nytten, no ehkä nykyisin on tämmöistä ajattelua jonkun verran, mutta perinteisesti ei tietenkään ollut. No nykyään siis se on tärkeää yksilötaiteilijalle brändätä itsensä ja sitten tulla niin kuin kuuluisaksi omalla nimellään ja niin edelleen ja niin edelleen, tulla näkyväksi ja menestyä ja tehdä kaikkea tätä, mitä nykyihmisten täytyy tehdä. Tämähän taiteessa on ihan todella korostunut
piirre itse asiassa niin korostunut, että on vaikea edes kuvitella, että voisi olla jotenkin toisin. Toisaalta on vielä esimerkiksi sarjakuvassa on tämmöisiä niin kuin erikoisia jäänteitä, sekin on nykyään jo jäänyt pois, mutta silloin kun minä olin lapsi, niin eihän Akuankan piirtäjien nimiä kukaan kertonut kenellekään. Me emme tienneet. Me tiedettiin tietenkin Karl Barks, koska se oli jotenkin niin kuin suuri Akuankka-piirtäjähahmo, joka oli keksinyt Roope-Ankan ja vaikka mitä hahmoja. Että se oli semmoinen ainoa, joka tiedettiin, mutta siellä luki aina Walt Disney vaan siinä. Nykyään siellä lukee, että kuka on piirtänyt ja kuka on käsikirjoittanut, mutta ei nekään mitään tähtiä ole. Tämä on itse asiassa nyt on jotain hyvää sanottavaa Akuankasta, että siellähän on tämmöinen kollektiivi tekemässä tavallaan sitä semmoista niin kuin, tämmöistä niin kuin yhteisötaidetta. Venäjällähän on näitä tämmöinen yhteisötaiteen perinne, että siellähän on pussiraajot, eikä kukaan tavallaan tiedä, ketä ne on, ja vainoa taidekollektiivi, jotka tekee vaan jotain kummallisia protesteja ja tämmöisiä, ja sitten ne esiintyy näin, että tässä ei ole oikein kukaan paikalla, että tämä on tämmöinen kollektiivi. Tarvitaanko oikeastaan taiteessa sitten sitä auteur-hommaa? Onko siitä mitään hyötyä kenellekään muulle kuin sille taiteilijan egolle ja sitten jollekin kulttuurimedialle? Että se voi ottaa kuvan siitä taiteilijasta ja sanoa, että tämä on Jari Tervo. Ne näyttää kaikki ihan samanlaisilta. Eihän niissä sillä lailla mitään ihmeellistä kyllä Hesarin todellakaan kulttuuri, ole. Hesarin kulttuurisivulla aina kuva jostain kirjailijasta. No, Sofi Oksasilla on vähän erilainen tukka kuin muilla ja muuta niin. Ei sitäkään eroa. Niin olisi joku liina tässä mun mielestä niillä taiteilijoilla. Joo, kyllä liina kantsii olla varmaan, niin. Mä luulisin. Ei ehkä nuoremmilla, mutta tämmöisillä keski-ikäisillä vähemmän pitäisi liina. Sen tietää, että se on taiteilija. Ei sitä muuten erota, kenestä on poliitikosta. Aikaisemmin pidettiin basker ja nyt on se liina. Mutta puhutaan tästä, siis minua kiinnostaa nyt tämä kielellisen ilmauksen suhde kuvalliseen ilmaukseen. Että sä oot tehnyt näitä tekstitettyjä sarjakuvia, jotka on storeja. Sä oot tehnyt niitä suomenkielisesti. Jossain vaiheessa sä rupesit tekemään ranskaksi. Mä ymmärrän, että se on myös joku semmoinen sun oma projekti, että sä oot halunnut oppia ranskaa. Mutta sitten sä oot samalla tehnyt ranskaksi niitä sarjakuvia. Lukeeko niitä joku Ranskassa? No siis mun sarjakuvat on käännetty ranskaksi, jotka mä oon tehnyt suomeksi, että niitä enimmäkseen, mutta mä ryhdyin tekemään verkkoon sarjakuvaa ranskaksi, kun mä olin Ranskassa jo vähän sitä ennen ja sitten jatkoin muutaman vuoden sitä. Siis enhän mä pysty ilmaisemaan itseäni tekstillä ranskaksi kovin hyvin. Mutta sarjakuvassa nyt kuitenkin on mahdollista tehdä jonkinlaista kokonaisilmaisua, koska se kuva ilmaisee osin. Ja tässä kieliasiassa mä nyt niin kuin haluaisin painottaa, että sarjakuvaa ei mun mielestä tarvitse katsoa niin, että se on niin kuin kahden erillisen taiteen niin kuin yhdistelmä taide, että siinä on kieli ja sitten siinä on kuva. Vaan kyllä se piirroskin on niin kuin kieltä siinä minun mielestä ihan niin kuin, olennaisilta osin, ja sit ne niin kuin ei oikein toimi myöskään erikseen. Ja tämä erityisesti liittyy mun henkilökohtaiseen näkemykseen sarjakuvasta, että se niin kuin tavallaan se viiva ja jopa se, että minkälaisessa asennossa ne kirjaimet on ja millä tavalla ne on kirjoitettu, niin vaikuttaa siihen kielelliseen ja kokonaisilmaisuun. Ja se on minusta mielenkiintoinen asia, jota sarjakuvassa perinteisesti ei ole ollenkaan ajateltu, koska tekstit saattaa olla jopa ladottuja. Mutta mä oon monesti huomannut, jos mä oon tekstannut uudestaan mun jonkun sarjakuvan, että se tavallaan muuttuu se ilmaisu siksi, että se on kirjoitettu eri tavalla. Se on jännittävää. Mutta palatakseni tähän ranskan kieleen, niin sehän oli aika kauheata se mun ranska varmaan. Mä en itsekään tiennyt, että sokkona tavallaan tein sitä, koska enhän mä itse tietenkään omia virheitä nähnyt useinkaan, enkä varsinkaan huonokielisyyksiä ja ilmaisun kömpelyyksiä. Ja se oli osin jo semmoinen tietynlainen häpeä projekti, että mä tavallaan asetuin itse niin kuin naurunalaiseksi ranskalaisten sarjakuva-ihmisten suuntaan. Mutta mä sain sitten Ranskassa käydessä hirveän kivaa palautetta aina joiltakin ihmisiltä, jotka oli käyneet lukemassa sitä.
kehuivat ja sanoivat, että tosi hyvää, mutta ranskalaisena tapana sanoa näin, vaikka ne ajattelisivat, että on ihan paska, niin sanoivat, että magnifique. Se tarkoittaa ranskaksi paska. Niin, tämä tarkoittaa, joo. Excellent on kanssa tarkoittaa, että aika huono. Mä ymmärsin tämän vasta vähän myöhemmin, onneksi. Mä sitten jatkoin sitä monta vuotta. Sitten mä yritin tehdä kirjan ranskaksi, ja teinkin aika pitkälle, mutta sitten mä olin tehnyt kustannustoja, että mä huomasin, että tämä ei oikein suju. Mä panin kuitenkin vielä, työstin sitä sillä, että mä katoin sitten julkaissut vielä, ja luin, ja ajattelin, että ei saatana. Että nyt kyllä ei kyllä oikein onnistu, ja sitten mulla oli ranskalainen kustannustoimittaja, me tehtiin sitä yhdessä, ja sitten lopulta nähtiin tuolla Sarajevo-festivaalilla Tuluusissa, ja se sanoi, että Ville, meidän pitää mennä nyt oluelle, ja sitten se oli silleen jotenkin oikeeta, sitten se osti mulle oluet, ja sitten se sanoi, että ei tosta tuu mitään, että et sä osaa ranskaa tarpeeksi hyvin, että tee se suomeksi se kirja, käännetetään se sitten ranskaksi, että se on parempi niin. Tämä vapautti mut tästä projektista toistaiseksi. Miltä tuntui tehdä ranskaksi? Tuntuko ruumissa vähän erilaiselta, kun tekstaa ranskaksi? Hankalahan se oli. Piti käyttää kiertoilmaisuja, ja sarjakuvassa, kun ei oikein pysty kauheasti kiertelemään ja kaartelemaan, niin sit piti vaan valita joku semmoinen ilmaisu, joka kuulosti vähän omassa korvassasi oikealta, mutta ei voinut tietää, että oliko se sitten oikea. Eikä voinut oikeastaan tietää, että ymmärtääkö kukaan sitä, että mitä mä yritän niin sanoa. Se oli vähän niin kuin piirtäisi vasemmalla kädellä sen tekstin tuottamisen suhteen. Mutta sitten siinä on tietenkin se kuvallinen puoli, mikä ei sinänsä häiritynyt millään tavalla, että se on sama kieli. Eikö se muuttunut millään tavalla sen takia, kun se ikään kuin metakieli oli eri? No ehkä ei. Ei ainakaan päällisin puolin, että saattoi siihen joku, mutta ei se, että sitten kun mä tuon kirjan, mä olin tehnyt sitä valtavat määrät luonnoksia ja valmiitakin sivuja vaikka kuinka ranskaksi, ja sitten kun mä rupesin tekemään sitä suomenkielistä versiota, mä päätin, että mä piirrän kaiken uudestaan, mutta ei ne sitten monetkaan kohdat muuttunut visuaalisesti juurikaan, kun mä siihen sitten tein suomenkielisen version. Ja nyt mun kääntäjä tekee juuri parhaillaan siitä taas uudestaan ranskankielistä versiota, mutta onpahan mennyt paljon työtä ja aikaa hukkaan, sehän on pääasia näissä hommissa. Sitten sitä painetaan 1000 ja unohdetaan sitten koko homma. Onneksi ei mennyt kuin 5 vuotta. Niin, mutta se jää kaikki yliopiston kirjastoihin, se on muihin. Niin, se on hienoa, että meillä on kuitenkin yliopiston kirjasto, joka ottaa ilmaiseksi ne 8 kappaletta vai 6 kappaletta niin sitä kirjaa. Se voi myös tulla yllättää jostain syystä suuri menestys teos Ranskassa. En sitä koskaan tiedä, sitä mä odottelin pitkään, mutta nyt mä en enää odottele semmoista. En surisi. Siis mua kiinnostaa jotenkin tämä, että kun mä elän tälleen suht monikielisesti, että mä käytän elämässäni monia eri kieliä. Sitten mä pohdin aina tätä, että kuka minä olen suhteessa niihin kieliin. Että, nimenomaan, muuttuuhan sun persoona, niin, kun sä vaihdat kieltä, niin sun persoona muuttuu. Että kun musta tuntuu, että mä oon käytänyt nykyisessä elämässäni suhteellisen paljon suomen lisäksi venäjää, sitten mä käytän saamea, sitten mä käytän englantia, käytän ruotsia. Ja aina tuntuu, että kun ottaa sieltä sen joku uuden kielen, ja ranskaakin olen yrittänyt elämässäni joskus vähän osata, ja niin sitten aina tuntuu, että niihin kieliin liittyy jotain semmoisia uusia asentoja ja uusia. En sanoisi, että on kokonaan toisenlainen, mutta sanoisin, että jokainen kieli ikään kuin avaa tai paljastaa sitä omaa persoonaa jostain vähän eri kohdasta. Ja sitten sä mukaudut niin siihen kieleen, sä lähet sen niin kuin kielen niihin käsitteisiin ja siihen ilmaisutapaan, ja sitten sä katsot, että nyt täällä Ranskassa ihmiset elehtii näin, ja sitten se yrität tehdä samalla tavalla, ja sitten se on aluksi naurettavaa, mutta sitten kun sä sinne vähän aikaa oot, niin se menee jo uskottavammin, ja sitten sä huomaatkin, että
löysinkin jälleen itsen ihan uudestaan, kun otin tämmöisen uuden niin kuin softwarein käyttöön. Joo, mä en tiedä, suhtaudutko sä sitten niin kuin kieleen jotenkin sillä, että sä niin kuin luot suhteen siihen kieleen itseensä, mutta että jos mä puhun, mäkin osaan useampaa kieltä, koska mä oon käyttänyt niitä kieliä, mitä mä oon koulussa opiskellut, niin myöskin ihan aktiivisesti luen niitä niin kuin saksaa ja ruotsia. Mutta mä en ole koskaan ollut niin kuin esimerkiksi ruotsinkielisessä tai saksankielisessä ympäristössä kovin pitkiä aikoja tai Ruotsissa tai Saksassa varsinaisesti, niin musta tuntuu, että jos mä puhun ruotsia, niin mulla silloin oikeastaan mun persoonaa ei ole ehkä juuri olemassakaan, että mä vaan toistelen semmoisia asioita, jotka mä oon oppinut tai kuullut, että tavallaan mua ei ole, ruotsinkielistä minua ei ole olemassakaan. Sitten taas ranskaa mä oon puhunut paljon ja mä oon ollutkin siellä ja mä osaan sitä aika hyvin myös niin kuin kulttuurikontekstissa, mutta musta tuntuu, että mun persoonasta niin kuin leikkautuu pois valtavia osia. Siitä jää vaan jotain pieniä semmoisia niin kuin säikeitä jäljelle siinä ranskan kielisessä ympäristössä. Kylläkin ihan sillä, että mä luulen, että ihmiset pystyy niin kuin tutustumaan minuun, kun mä puhun ranskaa. Ja saamaan semmoisen suunnilleen about käsityksen, että minkälainen mä oon ihmisenä, mutta että siihen, sillä kielellä mä en pysty ilmaisemaan itseäni muuta kuin joiltain osin niin kuin yksilöllisesti ja muuten ihan vaan kollektiivisesti niiden niin kuin sovinnaissääntöjen mukaan. Mä en osaa tehdä mitään kovin persoonallista tervehdystä tai niin kuin välihuutoa tai jotain. Mä käytän niitä normaaleja, mitä kaikki muutkin käyttää. Kuuntelen joku tyyppi, kuulen, että se sanoo näin, niin sitten mä sanon seuraavaan, että puolen tunnin päästä samassa tilanteessa käytän sen, heitän peliin. Että siinä tavallaan, näetkö sä sen jotenkin eri tavalla, että sä pystyt vaikka niin kuin jollakin tavalla niin kuin ottamaan kielen haltuun jotenkin itseesi ja sitten niin kuin kierrättäen sen sun persoonan kautta. Ja... No ei, kun mä ajattelin sen jotenkin toisin. Mä ajattelin sen jotenkin niin, että se, kun sä meet siihen kieleen, kun sä saat sen jotenkin haltuun, niin sitten se on niin kuin joku vähän semmoinen erilainen matriisi, jonka kautta sä elät. Että niin kuin mä ajattelin, että ehkä ihminen, joka piirtää, niin voi piirtää kynällä tai sitten voi piirtää siveltimellä tai sitten voi piirtää jollain niin kuin, maalitelalla. Niin. Tai sitten varmaan niin kuin saman melodian voi soittaa huilulla ja hanurilla ja pianolla ja trumpetilla. Niin, ja sitten se sama melodia kuulostaa aika erilaiselta. Ja niin, varsinkin jos on, niin voisi vaikka ammattipianisti. Niin sitten kun se soittaa pianolla, niin se tulee just, niin sitten sen jälkeen voi ajatella, että sille annetaan trumpetti tai kitara, ja sen pitää soittaa se sama biisi. Ehkä siinä on vähän se, tuo saattaisi olla jo aika lähellä sellainen vertaus, että minkälaista ilmaista itseään toisella kielellä. Mutta sitten toisaalta joskus tuntuu myös niin, että löytää sellaisia kaikkia uusia kivoja piirteitä itsestään, että mulla oli semmoinen tuommoinen neljännesvuosisadan pikku elämänvaihe, että mä olen yrittänyt tutustua venäjän kieleen ja venäläisyyteen, ja se jatkuu koko ajan, ja kaikkea, mitä siellä on. Ja sitten musta jotenkin tuntuu, että siellä kun aikansa on hengannut, niin on löytänyt kaikkia semmoisia, että ruumis taipuu ihan semmoisiin erilaisiin asentoihin, joista ei oikeastaan tiennytkään, että taipuu. Mm. Että kun Suomeen on tapana puhua justiinsa tälleen olkapäät lytyssä näin, niin Venäjähän on tapana puhua silleen takakenossa, niin kuin käsiä heilutellen silleen aika itsevarman olosena. Ja sitten... Niin ja Ranskaa. Niin, no Ranskaa sitten taas etukenossa. Niin, etukenossa. Nenä. Sillä tavalla ajatuksia pitää keskittää nenään päähän, kun puhuu ranskaa. Sitten jossain vaiheessa mä rupesin opiskelemaan arabiaa, niin sitten kävi niin, että mä huomasin, että musta tuli semmoinen niin kuin itsevarma, semmoinen pikkuterroristi, kun mä siinä opin niin kuin sanomaan kaikkea tämmöisiä, mä en ole tiennyt, että mä pystyn ääntämään kuin faryngaalisen äänteen, niin kuin näen, että täällä onkin kaikkia lihaksia. Sitten mä löysin, että täällähän onkin kaikkia lihaksia, että näitä tarvitaan arabian puhumiseen. Ja sitten mä ensinnäkin opin hallitsemaan niitä lihaksia jollain tavalla, ja sitten mä niin kuin
opin taas jonkun uuden asennon. Ja sitten tietysti se jää aina silleen puolitiehen, että hän pystyy arabiaksi sanomaan puoliksikaan niin järkeviä asioita, kuin tässä pystyn sanomaan. Mutta sitten saa kuitenkin joku semmoisen maistiaisen, että jos mun persona elettäisikin tätä kautta, niin maailma olisikin ihan erilainen. Ja sitten jonkun semmoisen kielen kanssa, jota osaa jo vähän paremmin, niin pääsee sinne syvemmälle, että ehkä tässä muodostuukin jo joku tämmöinen niin venäjänkielinen versio musta, joka on... Niitä venäläinen versio, niin koska sehän myöskin se kulttuuriympäristö vaikuttaa sun persoonaan, ja se kieli vaihtaa sun persoonaa vähän, muuttaa sun persoonaa toisenlaiseksi. Joo, ja sitten ainakin jos sä oot siinä ympäristössä. Niin, ja sitten se huomaa tosiaan, että kun pitkän aikaa Venäjällä, niin siellä on niin tavallaan ihan erilaiset ahdistuksen aiheet kuin Suomessa. Sitä tulee takaisin, sitä tulee taas sellaisia suomalaisia ahdistuksen aiheita. Ja ehkä ilonaiheitakin, nämä on vähän erilaisia. Mutta silti se jää jotenkin puolinaiseksi tietenkin se. Niin, siitä saa... Tai tuntuu, että se jää. Kyllä se varmaan jää lopullisesti vaikka 10 vuosia, jos vaikka muuttaisi kokonaankin Venäjälle. Mutta tämähän tietää ne, jotka on sen tehneet, että miten siinä käy. Mutta varmaan aika kun ihminen ei kuitenkaan koko persoonaansa pysty muuttamaan eikä karistamaan sen niin omien lähtökohtiensa jälkiä pois. Niin, mutta sittenhän monet tietysti, jotka on asuneet koko elämässä jossain muualla, niin sanoo, että kun ne tulee takaisin Suomeen, ne ei enää pysty tottumaan siihen. Niin. Sitten on menettänyt tietynlaisen pääsyn omaan itseen moneen kahteen eri suuntaan. Niin, mutta onko se sitten... Voi olla, no, tämä on asia, josta mä en niin kauheasti tiedä, mutta sun pitää kutsua tänne joku Facebook-kaveri, joka on asunut koko elämänsä ulkomailla, että minkälainen se kokemus on. No joo, ei puhuta tästä, mutta puhutaan tarinoista vähän, kun nykyaikaan tarinoiden aika. Ja sitten sulla on kahdenlaista itseilmaisua, että on tarinoita ja on kuvia. Esimerkiksi vaikka sarjakuva-albumi tai pitkä story. Ja sitten on joku piilakuva, joka on yksi kuva. Miten sä hahmotat kuvan ja tarinan suhteen? No siis tarinahan ei välttämättä tarkoita niinku juuri kielellistä tarinankerrontaa. Kuvallinenkin tarinankerronta on tarinankerrontaa. Et tässä mielessä niinku taas tullaan tähän niinku taidelajien välisiin ongelmiin, mutta siis sarjakuvan sisällä kamppailen usein tämän niin kuin tarinallisuuden kanssa, että sarjakuvahan on perinteisesti semmoinen niin hyvin juonivetoinen ja sitten viime vuosisadan loppupuolella ja tämän alkupuolella sillä ei vielä elokuvaistunut, niin kuin kirjallisuuskin aika paljon, elokuvaistunut kerronnan laji, että tarinankerronta, mulle usein nykyään näyttää vähän hankalalta suhteessa siihen taiteeseen sen takia, että tarinankerronta on niin voimakkaasti niin kuin olla kliseytynyt ja säännönmukaistunut, ja siinä pitää olla tiettyä semmoista niin kuin tiettyjä aiheita, tiettyjä vetovoimaa ja tiettyjä rakenteita, että ihmiset jaksaisi sen lukea, kun nykyään kaikki kertovan taiteen tekijät ovat huolissaan siitä, että miten ihmiset jaksaisi loppuun asti. Tai, no kuka se on kliseistänyt, kun musta tuntuu, että se on joku semmoinen yksi tarinan niin kuin muoto vaan, joka nyt pitää kaikkialla olla. Joo, en tiedä, mitä tapahtuu, kun tavallaan modernismi ja postmodernismihan nimenomaan hajotti sen tarinan kappaleiksi, mutta sen jälkeen nämä modernit ja postmodernit tarinankerronnan keinot tavallaan sitten häipyivät näyttämöltä kokonaan, ja tuli se sama vanha realistinen, tämmöinen draamallinen tarinankaari, Aristoteleen kuvaama tarinankaari takas niin kuin oikein niin kuin banaalissa muodossaan. Niin, musta jotenkin tuntuu, että nykyään esimerkiksi romaanitaiteessa on paljon semmoista, että
että tota, joskus oli ehkä semmoinen aika, että Hollywood-elokuvat tehtiin kirjojen pohjalta, mutta nyt tuntuu siltä, että kirjat tehdään niin kuin Hollywood-elokuvien pohjalta. Kyllä, että, joo, ehdottomasti. Että joo. Just musta, ja sitten vielä kaikki on niin kuin telkkarisarjaistuneita, että ettei elokuvakaan enää. Elokuvat matkii televisiosarjoja ja romaanit matkii televisiosarjoja. Ja romaanit kasvaa kummallisesti niin kuin valtaviin mittoihin moniosaisiksi semmoisiksi niin kuin juonikertomuksiksi, jossa on hirveän paljon löyhää tekstiä ja löyhää tarinankerrontaa ja löyhää kieltä ja löyhää kaikkea, mutta pääasia, että asioita tapahtuu tietyssä tahdissa. Niin, mistä se johtuu? Kun musta tuntuu, mä muistan joskus tämmöisen, olen siis sanonutkin sulle joskus, kun on puhuttu näistä asioista, että mä olin nähnyt varmaan aika paljon kaikennäköisiä telkkarisarjoja ja kaikenlaisia elokuvia lapsuudessani ja nuoruudessani, mutta sitten jossain vaiheessa nuoruudessahan tapahtuu semmoinen, että oppii itse niin kuin hakemaan kaikenlaisia jotain virikkeitä jostain taiteista. Ja sitten mä muistan, kun mä ensimmäisiä kertoja näin semmoisia elokuvia, joissa ei ollut mitään juonta, että mä näin vaikka Tarkovskin Peilin tai mä näin Godardin elokuvia, jossa näin näissä järjettömiä, tai Bressonin elokuvan Balthasar, jossa ihmiset potkii aasia 1,5 tunnin ajan, eikä tapahdu oikeastaan mitään muuta. Ja sitten mä muistan niin kuin silloin jotenkin ymmärtäneeni, että voi helvetti, että tästähän tässä onkin kysymys. Että elokuvassahan voi näyttää jonkun tämmöisen niin kuin, jonkun kummallisen asian, jota ei oikein, niin kuin, joka ei ole tarina, joka on joku semmoinen ikään kuin kuva, semmoinen kummallinen kuva. Mahdotonta tietää, että mikä se on. Sitä ei ole niin helppo sanallistaa, mutta ymmärtää sen, että se on joku tämmöinen oma erilainen taiteen lajinsa. Sitten ihmetyttää, että miksi aina vaan kun tulee joku uusi elokuva, niin se on tämmöinen, että siinä on joku ihme tarina. Siinä on joku salapoliisi ja sitten on tapahtunut joku murha ja sitten se selvittää sen murhan siinä jotenkin jännästi. Ja siinä on, miten se voi olla mahdollista, että se on näin tylsää aina? Ehkä ei ole. En mä tiedä, onko edes tapahtunut hirveän niin kuin suurta kulttuurimuutosta, vaan me vaan oman aikamme keskellä nähdään kaikki se niin kuin tavallaan kyyninen tai kulutuskäyttöön tarkoitettu viihdemateriaali ja sen suuri määrä, mikä huuhtoo meidän yli koko ajan, mutta sitten se ehkä samaa vauhtia sitten unohtuu ja katoaa ja sitten tulee uutta tilalle ja sitten menneisyydestä muistetaan ainoastaan niin kuin jollakin tavalla jykevämmät taideteokset. Näin voisi ajatella tällainen niin kuin positiivisesti. Ja niin voi ollakin näin, että sitten niin kuin jonkun Tarkovskin elokuvat muistetaan, mutta samalta vuosikymmeniltä on unohdettu hirvittävä määrä kaikenlaista höpöä, joka on taas sitten perustunut tämmöiselle yksinkertaiselle, vähän semmoiselle niin kuin sadunomaiselle lapsekkaalle tarinankerronnalle, jota niin kuin toistetaan koko ajan samanlaisena. Mutta että kyllä mä itsekin olen niin kuin taiteilijana suuresti ihastunut se, niin kuin proosassa esimerkiksi semmoiseen, että se proosa vaan lähtee niin kuin paukkaamaan, että se tyyppi, niin kuin, joku ääni aukeaa ja sieltä alkaa tulla niin kuin kieltä ja rytmiä ja sitten ei lähetäkään kertomaan niin kuin jotain tarinaa, vaan aletaan vaan niin kuin puhua ja sen kieli alkaa soida. Jotenkin tämä on niin kuin semmoista kirjallisuudessa minulle kaikkein kalleinta ja puhuttelevinta. Piirtämisessä myös jotain semmoista niin kuin outoutta ja semmoista ilmaisua, joka tulee jostain ja menee jonnekin. Eikä niin, että pyritään vaan kertomaan jonkun yksittäisen ihmisen seikkailu, joka on samanlainen kuin ne kaikki edellisetkin. Sä oot opiskellut kirjallisuutta, etkö se ookki? Oon, joo. Miten se näkyy sun touhuissa? No kyllä se nyt meidän alalla varmaankin näkyy aika paljon juuri sillä lailla, että mä oon lukenut kirjoja. Sehän ei ole mikään hirveän yleinen ominaisuus, eikä varmaan kuvataiteilijoissa ainakaan. Ei, eikä sarjakuvan tekijöissäkään, että kyllä tuntemani ihmiset enempi katsoo elokuvia ja televisiosarjoja kuin lukee kirjoja. Niin kuin ihan oikeasti, että se ei ole edes mitään elitistin kitinää, vaan
vaan oikeasti ihmiset on todella niin kuin sisällä elokuvien ja televisiosarjojen kerrontatavoista ja kerronnasta ja tämmöistä vivahteista ja kaikista. Mutta sitten niin kuin kirjallisuuden keinoista ja hienouksista ei oikein tiedetä mitään ja kaikki vähänkään semmoisesta niin kuin lukuromaanista poikkeava koetaan tylsäksi ja vaikeaksi. Ja ehkä jopa lukeminen itsessäänkin alkaa olla jo vähän hankalaa, kun saattaa jopa molemmat kädet olla varattuina siinä hommassa ja silmät. Äänikirjathan on tämän vuoksi aika suosittuja. Tai en tiedä, että voisiko ruokaa laittaessa tai imuroidessa kuunnella ääninkirjana jotain Joycen Odysseusta. Se varmaan kyllä toimisi ääneen luettuna hyvin. Niin, voisiko siitä saada mitään irti sillai nopeutettuna? Myöskin aika monet kuuntelee kirjoja sillä, että pistää se vauhia nopeaksi. Menee vähemmän aikaa, tulee hirveätä. Mä kuulin, kun mun tytär kuunteli Harry Potteria semmoisella niin kuin tosi nopeasti. Se oli hirveätä vauhtia, kun se oli ennen lukenut. Se ei tarvinnut. Se vaan halusi kuulla sen tarinan uudestaan. Lukeeko sun lapset kirjoja tai kuunteleeko ne niitä? Kyllä ne lukee ja kuuntelee kirjoja. Nyt sattuu olemaan semmoisia vanhempia meidän laajennetussa perhekuviossamme, jotka niitä jopa pakottaa siihen. Minun kirjojen ei onneksi lue. Niin, kun siis nekin on jonkun verran lasten kasvua seurannut elämässäni, niin sitten aina jotenkin mietityttää, että jääkö tästä kirjallisuuden lukemisasiasta yhtään mitään jäljelle. Että kun mä kasvoin jotenkin semmoisessa maailmassa, jossa mä olin niin kuin tosi yksinäinen ja tosi nörtti, ja kaikki mahdolliset asiat, mitkä mä sain maailmasta tietää, niin tuli sitä kautta, että mä luin kirjoja. Sitten meillä oli semmoinen jotenkin satunnainen kirjahylly kotona, ja tietysti oli yleiset kirjastot ja noi kaikki, mutta sittenkin tuntui, että mä luin sen joku Etelä-Haakan sivukirjastonkin kaikki kirjat. Siis en varmaan lukenut niin kuin faktuaalisesti kaikkia, mutta että kaikki meni vähintäänkin niin kuin näin. Ja sitten mä luin niistä aika ison osan itse, ja niitä, joita mä en lukenut, mä pidin kädessä, tai vähintäänkin näin joltain niin kuin selkänyksestä, että tämmöinenkin kirja on olemassa. Ja sitten kun ajattelin, että kuinka paljon nyt on kaikkea informaatiota, että joka päivä katselen Wikipediasta ja jostain niin kuin Amerikan uutisvirrasta jotain asioita, niin sitten tuntuu, että se on semmoinen ihmeellinen joku pikku satunnainen fragmentti, mikä on ollut siellä Etelä-Haakan kirjastossa tai meidän kotikirjastossa. Mutta sitten tuntuu, että oma persoona on kasvanut niin kuin sen kautta tai sen mukaan niin muotoutunut, on ottanut niin semmoisen asennon. Onhan sehän nyt niin kuin on selvää, että ei ole ainakaan niin paljon aikaa lukemiselle kuin oli 30 vuotta sitten sen vuoksi, että on niin paljon kaikkea muutakin. Siis asioita on tullut paljon lisää. Medioita on tullut paljon lisää. Niin sehän on sellainen yksinkertainen fakta, josta nyt voi lähteä liikkeelle, vaikka ei nyt niin kauhean syvällistä yhteiskunnallista analyysiä tai tämmöistä lukemisanalyysiä en uskalla tehdä, mutta että onhan se nyt ihan selvä asia. Meillä on ollut lapsena mitään tekemistä, jos se on tapeltu pihalla tai jotain, niin saattoi lukea kirjoja kirjastossa. Koska no kun mehän en koskaan tapelu pihalla, kun me en tuntenut ketään pihalla, mä luin vaan kirjoja. Niin. Sitten tuntui jotenkin hassulta. Tapelin pihalla jonkun verran. Niin, että sitten tuntui hassulta. Veljeen serkkujen tapeltiin. Että oli aikaa niin kuin noin toistakymmentä vuotta siinä lapsuudessa, ettei tehnyt oikeastaan muuta luke kirjoja niin, vaan. Niin, siis eihän nyt ollutkaan ennen kuin 2000-luvulla niin mitään muuta kauheasti tekemistä kuin lukea kirjoja. Niin, no elokuvat oli sitten kanssa. Niin. Tai televisio. Mm. Tai siellä tullut oikein jotain hiihtokisoja. Mutta elokuvia pystyy katsoa. Mutta sitten tuli tämä sosiaalinen media. Niin sehän on mielenkiintoinen, kun sitähän kaikki lukee, ja jotenkin lukemisen tottumukset ovat muuttuneet sillä tavalla, että lukeminen ja kirjoittaminen ovat liittyneet, että kirjoitamme samalla kaikenlaisia viestejä, ja reagoimme viesteihin niitä, ja sitten viestit ovat lyhentyneet, ja sitten reagointiaika on lyhentynyt ihan hirveästi. Se huolestuttaa mua kovasti,
että kun ennen oli justiinsa niin, että luet Herman Hessen Arosuuden ja sitten kuukauden ajan funtsailet, että mitä siinä sanottiinkaan, sitten ehkä tulee joku vaikutelma. Mutta nykyisinhän on niin, että joku kirjoittaa semmoisen kolumnin, niin sitten jo 2 tunnin päästä kaikki on närkästyneet siitä ja antaneet tuomionsa. Niin siis ehkä se ajattelun kohdistuva huolenaihe minusta somessa on ainakin se, että se jollakin vaatii ihmisiä reagoimaan ennen kuin on edes ehtinyt ajatella mitään. Et niin kuin, ja sitten kirjoittamaan ennen kuin on ehtinyt lukeakaan mitään. Sama asia. Eli tavallaan niin kuin se vaatii ja houkuttaa ja pyytää ihmiseltä reaktiota ja kommenttia, mutta aikaa sen asian niin kuin miettimiselle. Ei kukaan toimi somen kanssa niin, että se näkee jonkun päivityksen, jossa on joku ajatus, jota se alkaa miettiä, ja sitten se panee sen somen kiinni, ja sitten se käy kävelyllä ja miettii sitä asiaa, että kuinkahan se mahtaa olla, ja mitä minä tästä ajattelen, ja onkohan se totta. Ja onkohan siinä joku kärjistys ja miksi tämä ärsyttää minua ja miten mä tähän oikeastaan suhtaudun ja tiedänkö mä tästä asiasta mitään ja onko tämä oikeasti minun mielestä kiinnostava, ja sen jälkeen se palaa kotiin ja sitten se avaa uudestaan sen somen ja sitten se kirjoittaa ajatellun kommenttinsa tästä päivityksestä. Vaan ihmiset yleensä niin kuin alkaa kirjoittaa kommenttia jo ennen kuin ne on päässyt loppuun asti siinä edes pienessä. Ja tämähän ihan varmasti niin kuin aiheuttaa semmoista niin kuin aivojen kuumenemista, että niin kuin reaktio pitää tulla heti. Että tavallaan aivot alkaa vastata siihen somen vaatimukseen, että sieltä täytyy nopeasti tulla jonkinlainen mielipide ja oma kommentti ulos. Säkin olit aika aktiivinen somessa silloin, kun tutustuttiin. Sitten nykyisin et ole enää niin aktiivinen. Kuinka on käynyt? No siihen menee liikaa aikaa. Siellä on liikaa asioita. Ja olen myöskin huomannut, että ei asioista kannata keskustella ihmisten kanssa koko ajan. Parempi olla keskustelematta. Ei se ole kovin arvokasta. Ihmiset on kuitenkin, minä mukaan lukien, suurimmassa osassa asioita aivan pihalla. Ja siis lähinnä suoraan sanoa aika idiootteja. Minkä takia minä keskustelisin jostakin kehysriihestä tai amerikkalaisen poliisin oikeudenkäynnistä? Minä en ole tiedä kauhean niin kuin mitään sen kummempaa niistä asioista tai ajattelen niistä asioista mitenkään paremmin kuin kukaan muukaan. Että minkä takia mun pitäisi keskustella niistä? Ei mitään järkeä. Ja minä en myöskään halua itse asiassa enää tietää, mitä muut ajattelee niistä. Mä ajattelin tota paljon, että mä en halua tietää, mitä muut ajattelee. Joo, ei se ole normaalia ihmiselle, että se... Et eihän sitä nyt ennen someakaan menty, niin kuin jos oli joku poliittinen tilanne, niin kaikkiin kahviloihin ja baareihin kyseleen satunnaisilta tyypeiltä, että mitä sinä ajattelet tästä. Ja joltakin baarin isännältä kysymään, että mitä olet mieltä Amerikan rotumielenosoituksista. Eihän se siitä mitään tiedä kuitenkaan, jos se nyt satu olemaan joku. Niin, niin mun ajatellut paljon että että ihmisellä on loppujen lopuksi aika vähän semmoista pysyvää omaisuutta, että semmoinen, mikä meidän hetken aikaa tässä nyt on, syntymän ja kuoleman välillä, miten voidaan muokata, niin se on se meidän joku tämmöinen persoona tai ruumis tai tämmöinen hahmo tai sielu, jonka kautta me maailma ymmärretään. Ja musta jotenkin tuntuu, että sen kehitysprosessille on hiukkasen hankala semmoinen tilanne, että me välittömästi nähdään, että tykkääkö ihmiset sen tuottamista ajatuksista vai eikö tykkää. Että kun se somessahan on tämmöinen ominaisuus, että kun kirjoitat sinne jonkun asian, niin toisista ajatuksista tykätään ja toisista ajatuksista ei tykätä. Mä olin ennen hirveän aktiivinen somepäivittäjä,
koska mun mielestä siellä oli mukava, mä tutustuin siellä uusiin ihmisiin, mä tutustuin siellä uudestaankin vanhoihin ystäviin, jotka oli jäänyt elämän varrelle, ja se oli mahtavaa, suhunkin mä varmaan niin tutustuin siellä enemmän ja moniin, mutta sitten jossain vaiheessa mä huomasin itse olevani niin kuin riippuvainen siitä, tai siis että huomasin, että kun joku rupesi kädet niin kuin tällä lailla, sormet rupesi siihen jotenkin napeille asettumaan, niin sitä jo niin kuin rupesi asettamaan itseänsä semmoiseen asentoon, että laitetaanpas tähän tämmöinen ajatuksen pätkä, josta ihmiset tykkää. Ja sitten rupesin inhoamaan itteeni siitä ajatuksesta. Ja inhoamaan somea. Ja vähän niin kuin inhoamaan someekin. No että, mutta sehän oli aluksi sitä, että kaverit keskusteli keskenään ja just tämmöisiä, niin kuin sanoit, vanhoja kavereita saattoi tulla vastaan ja sitten niiden kanssa, mutta eihän se ole menettänyt tämän ominaisuutensa aika lailla kokonaan. Että eihän se nyt enää ole semmoinen, vaan siellä, jos nyt vähänkään enemmän sitten niin kuin se levittäytynyt sinne someen, niin siellähän on kaiken maailman kusipäät kimpussa. Ja jos niin kuin haluaa keskustella jostain asiasta, niin sinne tulee joku aivan väärä ihminen keskustelemaan siitä, joka ei tajua siitä mitään tai on ihan väärää mieltä. No, minä halunnut keskustella tästä sinun kanssa. Ei, kun eikö se ole ihan hyvä, että sinne tulee ihmiset, jotka on erimielisiä? No on. Se ei ole se ongelma, vaan se, että ei ole, niin kuin sinne tulee ihmisiä keskustelemaan, joiden kanssa ei halua keskustella. Ja, siis niin kuin, kaikki keskusteluthan on konteksti. Siinä täytyy olla joku konteksti. Jos ei siinä ole mitään kontekstia, niin siitä ei tule mitään. Senhän takia esimerkiksi jossakin kahvilassa tai baarissa kaikki ihmiset ei keskustele yhdessä keskenään, vaan ne keskustelee semmoisissa pienissä ryhmissä. Minun paras some on semmoinen, missä on mun veljet ja mun isä, semmoinen WhatsApp-ryhmä. Sinne mä niin kuin laitan avoimesti kaikenlaisia mielipiteitäni, mitä mulle tulee. Se on paljon normaalimpaa. Ei ihmisille sovi se, että ne on koko ajan jossain joukkokokouksessa. Siinähän tulee semmoinen niin kuin jonkinlainen psykoosi hirveän nopeasti. On ne ihmiset, jotka haluaa olla pomoja ja niin kuin painaa toisia alas. Ja sitten on ne, jotka haluaa miellyttää toisia ja näyttää hyvältä. Ja sitten tulee tämmöiset, niin kuin tämmöiset kollektiiviset ahdistuvat roolit, jotka on niin kuin ihmiskunnan niin kuin kaikkein kurjinta matskua. Niin siihen se on mennyt. En mä halua koko ihmiskunnan kanssa keskustella, mä haluan keskustella mun ystäviä ja sukulaisten kanssa. Ne voi olla erilaisia ihmisiä ja niillä, ne voi olla ihan eri mieltä mun kanssa ja näin edelleen. Eli olisiko kuitenkin niin, että se keskustelu edellyttää jonkun luottamuksen? No ainakin se on ihan hyvä. Siis yhteiskunnallinen keskustelu on ei edellyttänyt, mutta niin kuin, no. Somessa on paljon hyviä puolia. Yhteiskunnallinen keskustelu on avoin kaikille. Tässä suhteessahan se on niin kuin erinomainen. Mutta että mun mielestä se henkilökohtainen puoli kannattaa jättää ehkä jos sitten kokonaan pois. Musta siinä on semmoinen niin kuin ongelma, että se iso ongelma liittyy siihen, että siellä on hyvin lyhyt muoto. Siellä on hyvin, hyvin lyhyt se maksimaalinen tekstimäärä, mikä voidaan lukea, ja sitten hyvin, hyvin nopea se reaktio. Mä muistan, että mulle niin kuin tavallaan, siis olen mä edelleen tietenkin somessa, ja kyllä mä päivittelen sinne harva se päivä sitä sun tätä, mutta mulle semmoinen niin kuin jonkinlainen käännepiste oli, kun somessahan on aina joku päivän asia, mitä kaikki haukkuu. Niin, varsinkin Twitterissä. Mutta joo, Twitterissä, siellä meillä ei se ole, mutta Facebookissakin on. Sitten oli se päivä, kun kaikki haukkuu sitä sen semmoisen jonkun Hankamäen kirjaa, mikä oli semmoinen Persu-ajatuspajan kirja. Niin, joo, se oli joo, viime vuonna. Joo, se oli viime vuonna. Ja sitten se oli semmoinen, että se Persu-ajatuspaja oli julkaissut jonkun 500 sivua pitkän kirjan. Joo. Ja sitten siellä julkaistiin, tai siinä oli kaikennäköisiä tosi kontroversseja, kummallisia ajatuksia, oliko näin, että miesten piti saada hallita kaikkea ja piti saada seksiä ja kaikkea tämmöistä kummallista, niin oli. Niin täällä oli sitä pihtarihuorahommaa. No siinä oli jotain tämmöistä pihtarihuorahommaa-tyyppistä. Mutta oli myös joku semmoinen, että homoja pitää hallita maailmaa, sekin kuului siihen samaan teokseen. No eipä sillä väliä, mutta sitten mä vaan jotenkin havaitsin, että nyt on aamupäivä ja sitten niin kuin 30 kaveria on jo jakanut jonkun semmoisen ton pitkäisen mittaisen pätkän siitä kirjasta, jossa on 500 sivua. Ja sitten ne on kaikki silleen, että miksi valtio rahoittaa tätä tällaista toimintaa, että nyt pyytäkää anteeksi, jos sen söi. Sitten mä kirjoitin sitten joku semmoinen pienen päivityksen, että tämä on mun mielestä just tämmöinen, että tässä nyt nähdään tämä some niin kuin huonot puolet, että,
että 500 kirjasta on irrotettu semmoinen joku tommoinen tekstin pätkä, mitä kaikki tässä nyt niin kuin toistelee, että mahtaako kukaan olla tätä kirjaa lukenut. Ja sitten tuli tähän minun kommenttiin, tuli kauhea määrä, kaikki mun kaverit semmoiset, että mä tunnen jostain asioista, ja sieltä sun täältä, niin kuin professorit, sun muut filosofian tohtorit, tuli kaikki silleen niin kuin väittämään vastaan, että no ei todellakaan, että ei tämä kuulu asiaan, että yhteiskunta tällaista maksaa. Se oli semmoinen niin viimeinen pisara mulle sitä somea, sen Hankamäen kirjan ympärillä käyty keskustelu. Että se, tuli semmoinen olo, että tämä koko operaatio perustuu niin kuin mobilisaatioon. Tämä perustuu siihen, että sä pystyt löytämään joku semmoisen harmittavan tai ihastuttavan tai liikuttavan pätkän jotakin asiaa, joka mobilisoi ihmisiä tykkäämään tai vihaamaan. Mutta jos on joku semmoinen argumentti, joka on hyvin pitkä, tai siis en väitä, että se Hankamäen kirja on erityisen hyvä, en usko, että se edes on, mutta mä uskon, että se on kuitenkin jollain tavalla, siinä on jonkun verran enemmän jonkinlaista henkistä pääomaa kuin semmoisessa jonkun yhden ihmisen niin kuin peukussa ylös tai peukussa alas. Että siinä joku on kuitenkin pitkän aikaa kirjoitellut jotain asiaa ja pyöritellyt ja sanoi jotain kontroversseja. Niin, no ehkä se onkin juuri, ehkä se onkin juuri se syy, minkä takia mä en ole paljon siellä paljon Facebook-keskusteluissa tai Twitteristä puhumattakaan sen vuoksi, että siellä ei oikein voi käydä semmoisia niin kuin fiksuja, älyllisiä keskusteluja, koska se on mahdotonta. Siis tarkoitan, että fiksulla keskustelulla en tarkoita, että minä olen fiksu ja muut ovat tyhmiä, vaan siis tarkoitan fiksulla keskustelulla sitä, että siinä voi esittää monimutkaisia erilaisia näkemyksiä siitä asiasta, esimerkiksi sillä, niin kuin sivuuttaen jonkun tämmöisen niin kuin tämän pintapuolisen lyhyen tunne tason ja niin kuin pohtia sitä vaikka toiselta kannalta ja sanoa, että minä en toisaalta olen kyllä niin kuin, tässä suhteessa näen tämän eri tavalla, koska olen Pohjois-Suomesta en nyt ehkä itse ole loukkaantunut tästä valitettavasti ja siksi ajattelen tämmöiset niin kuin keskustelut ei oikein onnistu siellä sen takia, että se logiikka menee se mobilisaatio edellä, että se tavallaan niin kuin sieltä lähtee se hyökyaalto ja se tunteellinen tartunta tarkoittaa se, että kun ihmiset on niin kuin tietyssä tunnetilassa niiden asioiden suhteen, niin niitä loukkaa kaikki, ei pelkästään vastapuolen argumentit, jotka yleensä loistaakin poissaolollaan sen takia, että Facebook-keskustelut yleensä käydään omassa kuplassa, Twitterissä ei niinkään, mutta kuitenkin siellä on yleensä se joko tunnetila ja sitten vastakkainen tunnetila. Näin. Ja jos sitä niin kuin tavallaan, jos joku tulee sen tunnetilan ulkopuolelta kommentoimaan, niin se on loukkaavaa sen vuoksi, että se tuntuu vähän samalta kuin, että sä olisit surullinen siitä, että sun mummo on kuollut. Ja sitten muut, joita tämä mummon kuolema ei liikuta ollenkaan, niin tulee sinne niin kuin lähjäämään jostakin toisista asioista liittyen mahdollisesti vaikka sen mummon kirjoittamiin kirjoihin tai ohjaaminen elokuviin tai johonkin pahoinpitely syytökyrikokseen, jonka se mummo on syyllistynyt joskus nuoruudessaan. Niin se on tavallaan se, että tunnetta loukataan silloin. Eli tavallaan, jos sä et ole loukkaantunut niistä pätkistä siinä Hankamäen, mun pisin nimi olikaan, kirjassa, jotka on nostettu sieltä esiin, niin sä tavallaan pilaat toisten fiiliksen. Ja tämähän tietenkin tekee mahdottomaksi keskustelun. Onkohan tuossa tuommoinen joku, että me ollaan kaikki, tai että Suomessahan nyt on muutama tämmöinen alusta, että on Facebook ja Twitter, ja sitten ne on kaupallisia yrityksiä, ja niillä on luotu tämmöisiä algoritmeja, joiden tehtävänä on saada meidät pysymään mahdollisimman kauan sillä somealustalla, että meillä voidaan myydä mainoksia. Niin, siis yksinkertaisesti ottaen, siis, että meitä kusetetaan siinä. Siis ne on, totta kai joku yksinkertainen, on niin helppo kirjoittaa varmasti algoritmi
joka ottaa huomioon meidän niin kuin metsästäjäkeräilijöiden aivot. Me ollaan aika yksinkertaisia tyyppejä. Meillä on tunteet ja ne sekoittaa meidän ajatukset. Sitten meillä on ajatukset, jotka sekoittaa meidän toiset ajatukset. Niin kuin hirveän helposti ihmisellä käy niin, että missään ei ole mitään järkeä. Ja ottaa pari kaljaa ja ajattelee, miten on tullut aina väärin kohdelluksi ja lähtee sitten räyhäämään kotiin siitä. Me ollaan, niin kuin, me ollaan hirveän niin kuin manipuloitavissa ja se on niin naurettavan helppoa, että on hauskaa tavallaan elää semmoisilla vuosikymmenillä, kun oikeasti tekoäly ottaa pikkusen niin kuin niskalenkkiä niin, se tämmöisestä, on, joo. Tämmöisestä tulee, niin kuin orangista. Meistä tulee kyborgeja, tai on tullut jo. Niin, me annetaan sellaista virikettä just oikeaan kohtaan, ja sitten meillä on... Some jätit työntää dopamiini kehoon, ja sitten... Sitten lähtee, tulee hyvä olo. Joo. Mä kirjoitan vielä kerran sillä lailla, että Black Lives Matter, ja sitten mä saan sen 600 tykkäystä, ja sitten... Seuraavana päivänä uudestaan. Tähän liittyy vielä, siis nyt mä huomaan, että aika alkaa olla lopussa, mutta haluan vielä niin kuin kysyä tuosta asiasta, että kun sä oot myöskin tämmöinen vähän jotenkin vanhanaikainen henkilö, että... Aha, palattiin taas tähän. Niin. Mä en ehkä ihan allekirjoita tuota, mutta antaa nyt tulla perusteluja sitten. No, sä oot esimerkiksi kristitty. Sehän on erityisen... No se on kyllä aika vanha-aikaista. Niin, se on erityisen kummallista nykyisin. Eli se tuo... Tai mä itse ajattelen niin, että nykyaika on hirveän moralistinen aika. Ja että se on just semmoinen, että kaikista asioista esitetään, niin kuin etsitään ja niin. Otetaan esille se moraalisesti kuohuttava homma. Ja mä ajattelen, että se liittyy siihen, että me ollaan kadotettu uskonto. Ja kun me ollaan kadotettu usko, niin me ollaan kadotettu ajatus siitä, että me ollaan jotenkin epätäydellisiä, syntisiä ja että me tarvitaan armoa. Sitten kun ei ole syntiä ja armoa, niin sitten riittää se, että nähdään niin kuin oikeita ja vääriä asioita. Meidän puolueenlaiset, tuon puolueenlaiset. Ja että tämä tämmöinen vanha kristillinen yhtenäiskulttuuri, joka perustuu jonkin semmoiseen ajatukseen, että ehkä kukaan ei ole kuitenkaan ihan täysin täydellinen tyyppi. Se on hajonnut niin kuin tämmöiseksi miljooniksi pikkukulteiksi, jossa yhdet palvoo jotain persumestaria ja toiset palvoo sitten jotain niin kuin vassarimestaria. sitten kaikki peukuttaa omaa kulttia. Ja siellä on tosiaan joku, somessa tapahtuu sitten tämä päivittäinen heimojumalan palvelus, jossa kaikki niin kuin ilmoittaa sille, että ihana pääministerimme sanoi näin, tai mestari sanoi näin, ja sitten siihen niin kuin tulee 50 saman miestä kommenttia, ja sitten muutamista kommenteista hän on muuten aina lyhyesti vaan, että aamen, aamen. Niin, että se musta näyttää tosi hyvin just sen, että tämä on tämä nykyajan uskonto. Että tämä uskonto on se, että ollaan samaa joukkuetta, ollaan samassa hommassa. Vanha uskonto oli joku semmoinen, että me kaikki tarvitaan armoa, me ollaan kaikki epäonnistuneet, me kaikki tarvitaan joku näin. Mä luulen, että niin kuin kristinuskon tämmöinen niin kuin sisäistäminen tai se, että on niin kuin tavallaan niin kuin katsoo olevansa kristitty, eli on käynyt tietyt jutut tässä asiassa läpi, niin antaa immuniteettia joillekin kaikkein niin kuin, pahimmille jutuille tässä kulttuurissa, niin kuin Marian Nurdinille ja joillekin kiville ja rokotekriittisille, no ei välttämättä, mutta siis näin, koska tämmöinen niin terve uskonnollisuus, mä niin kuin pidän kyllä kristillisiä niin kuin kirkkoja aika tämmöisenä niin kuin sen institutionalisoitumisen kautta, niin kuin semmoisena, että ne tuottaa myös semmoista aika niin kuin kohtuullisen tervettä uskonnollisuutta, että tavallaan niin kuin ymmärretään, että se uskon asiatkaan eivät ole tämmöisiä niin kuin kauhean yksinkertaisia, vaan että niissä on, niin vaaditaan just nöyryyttä, armollisuutta ja tämmöisiä, ja että se ei niin kuin vapauta niin kuin järjen käytöstä. Mutta ihminen, joka on täysin vieraantunut näistä institutionaalisista uskontokunnista, niin saattaa usein olla aika aseeton sitten kaikenlaisia uskomus- ja salaliittojuttuja kohtaan, koska ne käyttää samaa kieltä, mutta niin, ne on paljon yksinkertaisempia ja paljon höttösempiä
ja sitten tämmöistä niinku, semmoista niinku selvää uskonnollista niinku asennoitumista ja kielenkäyttöä ja tämmöistä taikauskoisuutta ei sitten välttämättä tunnistetakaan enää, vaan sitten mennään helposti mukaan johonkin semmoiseen niinku kummalliseen kulttiin. Mutta totta kai täytyy sanoa, että eihän ihmiskunta ollut ikinä edes kristillisten kirkkojen valtakaudella mitenkään immuuni millekään hullutuksille, päinvastoin. Mutta joo, kyllä mä itse kristittynä suosittelisin tosi monille mieluummin niin kuin vaikka ihan tuommoista tapailut erilaista hengellistä elämää ja soivien maljojen tai jonkun tämmöisen jooga-uskonnon tai hallaaholaisuuden vaihtoehdoksi. Se paljon parempia tuloksia varmaan saisi ihmisissä aikaan. Miten sä muuten oot kristitty, tai mistä se johtuu? Tai kun säkin oot tommonen kuitenkin, no, moderni ihminen tietenkin. En mä tiedä. Käynyt kaiken maailman yliopistot. Joo. Ja systeemit, ja varmaan et ole kasvanut missään kauhean hurskaassa ympäristössä. En ole, mutta siis mä oon aina tuntenut kyllä niin kuin läheisyyttä siitä ortodoksista kristinuskoa kohtaan. Ja sitten tuossa kolmikymppisenä mulla oli semmoinen kohta, että mä niin kuin jotenkin tavallaan niin kuin näin niin kuin sen asian, että mä en hallitse omaa todellisuuttani, enkä omaa mieltäni, enkä omia tunteitani, enkä omia ajatuksiani, enkä yhtään mitään. Et mä siinä tavallaan sit ajattelin, että uskonto on itse asiassa aika hyvin ajateltu, koska se niin kuin kristinuskossa lähdetään siitä, että ihminen on heikkosyntinen ja niin kuin se ei ole mikään luomakunnan kruunu varsinaisesti, vaan tämmöinen niin kuin aika sattumanvarainen, hankala hahmo, joka tarvii apua. Apua ei välttämättä ole tulossa, mutta se kuitenkin tarvitsee sitä. Että sitä kannattaa ainakin olla valmis niin tavallaan toivomaan, että olisi jotain niin kuin parempaakin kuin tämä meidän pää. Mutta tämä nyt on hyvin puolinainen vastaus, koska on kysymys aika monimutkaisesta asiasta. Mutta siis kyllähän niin kuin mun mielestä kristittynä olemiseen kuuluu aika keskeisenä osana se, että niin kuin tavallaan nöyrtyy jonkin asian edessä. Tätä aikaa ei ole kovin nöyrä. No ei nimenomaan, että kyllä niin kuin, ehkä kannattaisi olla nöyrempi. Tai pitäisi aivan ilman muuta olla nöyrempi. Että niin kuin yksilö niin, ihmisellä on muutenkin kuin oikeuksia, että ei tällä oikein tällä niin kuin pelkällä niin kuin omilla käsityksillä niin kuin pärjää, vaikka en ole mikään semmoinen niin kuin kauhean niin kuin hengellisyyteen niin kuin asettunut ihminen, enkä millään tavalla tasapainoinenkaan ihminen, enkä mitään muutakaan sen kaltaista. Ei niin kuin, kristinusko on mulle semmoinen siinä mielessä mikään semmoinen niin kuin ratkaisu, mutta se on tavallaan semmoinen niin kuin oppi, joka mun mielestä niin kuin voisi johdattaa ikään kuin oikeaan suuntaan. Me ollaan varmaan suurin piirtein käytetty meidän aika, eikö niin? Niin jos on jotain kysymyksiä, mutta mun pitää käydä vessassa, eikä mä tuun kohta takaisin. Okei, no mä voin tässä sillä aikaa höpötellä Villen kanssa. Elikkä kiitos kaikille YouTube-chatti-kanavassa osallistuneille. Täällä on muutama kysymys ja sitten mulla on itse noussut myöskin muutama. Mä voisin oikeastaan, Ville, vai odotetaanko me tuota Janneen nyt? No ei, kysy vaan. Niin, no mä voisin kysyä vaikka nämä omat kysymykseni. Eli
Kun mä ajattelen sua pilapiirtäjänä ja pilapiirros on tänä päivänä niinku tämmönen, onko se sun mielestä niinku sananvapauden esitaistelija? No kyllä se tavallaan on, että jos sillä on, niin kuin me Jannen kanssa tuossa puhuttiinkin, niin pilapiirrossa nyt ei ole sillä niin kuin yhteiskunnan niin kuin kärjessä, mutta siis kyllä niin kuin pilapiirroksen tehtävä minun mielestä on käydä älyllistä yhteiskunnallista keskustelua ja moraalista yhteiskunnallista keskustelua niin kuin julkisuudessa ja niin kuin testata sananvapautta. Pilapiirros on alun perin syntynyt sitä varten, että testataan sananvapauslakeja, jotka Euroopassa tuli voimaan silloin 1800-luvun alussa. Ja pilapiirrokset on suunnilleen silloin nykymuodossaan alkaneet niin kuin syntyä. Eli niiden ensisijainen tehtävä on tätä pilkata vallanpitäjiä ja katsoa, että missä menee rajat. Mitä mieltä sä sitten oot esimerkiksi tässä Charlie Hebdo-tapauksessa, että missä ei pilkattu vallanpitäjiä, vaan vallanpitäjä ikään kuin pilkkaa alistetussa asemassa olevaa? No siis, että kysymys on pakolaistaustaisia, suurin osa ketkä on Muhammed-uskovaisia ja heille pyhää on niin Muhammedin kuva. Minä olen itse henkilökohtaisesti sitä mieltä, että esimerkiksi islamin, siis uskonnon pilkkaaminen ei ole niin kuin vähemmistöjen pilkkaamista, vaan se on valta. Siis uskontokin on kuitenkin niin kuin vallankäytön instituutio, ja se kuuluu ehdottomasti pilapiirroksen satiirin kohteeksi. Aivan ilman muuta, siis ihan keskeisinä, siis poliittisen vallan, uskonnollisen vallan ja kaiken muunkin vallan pilkkaaminen kuuluu siihen. Ei uskonto ole tässä asiassa millään tavalla erilainen kuin poliittiset puolueet. Näetkö siinä niinku ristiriitaa jossain Ranskan kontekstissa, että siellä ikään kuin tämä valkoinen enemmistö oikeuttaa tällaisen niinku pakolaisvähemmistön pilkkaamisen? No siis minun mielestä, onko se moraalitonta sun mielestä? Kyllä se voi, totta kai voi olla. Siis esimerkiksi Euroopassahan on pitkät perinteet myöskin täysin epäeettisellä pilapiirroksella, niin kuin 30-luvun juutalaispiirrokset ja tämmöiset. Ja siis, jos nyt rautalangasta vääntää, niin muslimien pilkkaaminen siitä, että he ovat muslimeja, niin on väärin. Koska se on siis ihmisten ominaisuuksien pilkkaamista samalla tavalla kuin on väärin pilkata vaikkapa lihavia ihmisiä siitä, että on lihavia, tai homoseksuaaleja siitä, että on homoseksuaaleja, tai naisia siitä, että on naisia, tai miehiä siitä, että on miehiä, tai mustaihoisia siitä, että on mustaihoisia. Se ei ole niin kuin hyvää yhteiskunnallista keskustelua. Se on tätä, mitä kutsutaan syrjinnäksi tavalla tai toisella. Se on ihan selvä asia. Mutta että ei me voida vetää selkeää rajaa sen välille, että mikä on uskonnollisen vallankäytön ja uskonnon pilkkaamista ja mikä on vähemmistöjen pilkkaamista. Ei siinä kysymyksessä auta mikään muu kuin katsoa yksittäisiä piirroksia ja muodostaa niistä itse mielipide. Kyllä mä ymmärrän sen, että imaamit ja papit ja muut on aika mielellään sitä mieltä, että kaikki uskonnon kritisoiminen on niin kuin rasismia ja vähemmistön pilkkaamista, mutta se on vain käyttöä sekin, ne lausunnot. Ne on hyvin niin kuin ollut. Mä kyllä ymmärränkin heitä, mä oon käynyt paljon keskusteluja imaamien ja eri kirkkokuntien pappien ja uskonnollisten napaamiesten kanssa, ja he ovat poikkeuksetta melkein sitä mieltä, että heidän uskontojaan ei saa kritisoida julkisesti. Ja en pidä sitä mielipidettä mitenkään oikeutettuna. Ja ajattelen, että he ovat väärässä tässä asiassa. Hyvä.
No mennään näihin sitten näihin kysymyksiin, jotka on tullut tänne chattikanavalle YouTubeen. Hetkinen, otan täältä esiin. Salla kysyy. Alussa puhuttiin, miten sarjakuva ja etenkin pilapiirros on vanhanaikaista ja kanveesissa. Vaikuttaako elämän tahdin kiihtyminen? Uutisvirta on nopea. Onko pilapiirros pasee jo ennen kuin se ilmestyy? No siis ei ole. Siis mun pilapiirrokset ilmestyy useimmiten jo 20 minuutin päästä siitä, kun mä oon ne piirtänyt. Että eihän pilapiirros sen hitaampi siinä mielessä ole. Paperilla se tietenkin ilmestyy vasta seuraavana aamuna. Mutta että nyt noin niin kuin yleisesti ottaen voidaan sanoa, että jotkut meemikuvat ja tämmöiset, niin yleensä niin kuin hoitelee aika suuren osan siitä huumorin kentästä, mikä ehkä ennen kuului pilapiirroksille. Mutta että ei olennaisesti ehkä pilapiirroksella ja jollain meemikuvalla sitten olekaan mitään eroa. Et tosi hyvä meemi on vaan saattaa olla tosi paljon parempi kuin joku keskinkertainen pilapiirros. Joo, Salalla onkin jatkokysymys tässä sitten, että onko meemi nykyajan provo pilapiirros? Tuhannet ihmiset muokkaavat merkityksiä, reflektoivat uutisia ja käyvät siten kulttuurista keskustelua. Ne, mun mielestä ne voidaan lukea osaksi sitä samaa kulttuuria. Että kyllä ne käyttää kuvaa ja sanaa samalla tavalla, että kyllä mun mielestä meemit on oikeasti, ei niissä ole mitään semmoista kohtaa, mikä ei niin kuin olisi sitä pilapiirrosta. Pilapiirrosta nyt niin kuin luonnehtii se, että se on tämmöinen taiteilijan näkemys ja sitten se on piirretty käsiin ja siinä voi olla tämmöisiä kuvallista informaatiota, mitä ei välttämättä meemissä, että se on siinä mielessä erilainen. Mutta olin siis sanomassa totta just, että pilapiirroksia, kun meemejä ei ole kuitenkaan piirretty. Niin, että pilapiirrokset on piirretty. Niin, pilapiirroks on tavallaan niin kuin, pilapiirros on myöskin vähän niin kuin tarinankerrontaa ja se on semmoinen niin kuin, ja pilapiirroksessa on se, että se on tehty vähän hitaammin, se on ajateltu vähän hitaammin, toivottavasti ainakin. Mä niin kuin pyrin pilapiirroksessa niin kuin suhteessa meemeihin siihen, että pilapiirrokset olisi niin kuin ajatellumpia, että ne olisi jollakin tavalla syvällisempiä ja fiksumpia kuin meemit, mutta siis ei, mikään ei estä meemiä olemasta ihan saatanan fiksu, jos vaan niin kuin niin sattuu, että ei ole mitään, ei siinä ole mitään semmoista niin kuin selkeää rajapintaa siinäkään. Hyvä. Johanna kysyy sitten, some on selailun kulttuuria. Ei voi pysähtyä, vaan katsella, mitä muuta on. Uskon, että lopulta heiluri liikahtaa ja alamme kiinnostua syventymisestä. Uskotteko te, että koittaa syventymisen aika? Onko koskaan ollut mitään syventymisen aikaa? No. Se varmaan tarkoittaa niin kuin tämän some-aikakauden niin kuin vastareaktio. Nyt tietenkin tuntuu siltä, että se 1980-luku, jota itse eli niin kuin lapsena, olisi ollut kauhean semmoinen syvä aika. Mutta jos vähänkään järkevämmin asiaa ajattelee, niin ymmärtää, että ehkä se ei tainnut olla sitä kaikille. Näin. Mutta mä ajattelen ainakin niin, että nythän eletään kuitenkin tämmöistä yltäkylläisyyden aikaa myös. Että ihmisillä on hirveästi mahdollisuuksia jollain tavalla kuitenkin. No, suuri osa ihmisistä, joilla on paljon niin kuin resursseja, paljon osaamista, paljon tietoa, on paljon vapaa-aikaa, myös, rahaa, kaikkea, niin on oikeasti mahdollista valita, että valvooko yöt läpeensä riitelmässä Twitterissä siitä, että joku on vähän väärää mieltä, vai että käyttäisikö se ajan jotenkin toisin. Niin, mä luulen, että suurimmalla osalla ihmisistä on kuitenkin olemassa se vaihtoehto, että ne on välillä pois tai sitten poistuu kokonaan. Niistä somekeskusteluista, jotka vie hirvittävät määrät aikaa, jos ne haluaa tehdä jotain muuta. Aika vakuuttunut olen, että niinku, että se ei niinku ainakaan vielä orjuuttanut meitä siinä määrin, että meidän pitäisi kaikki niinku, että meidän olisi pakko olla siellä. Kyllä se syventymisen mahdollisuus varmaan on olemassa tälläkin hetkellä. On tietenkin, ja monet harjoittaa sitä. Joskus mä kaikki ei muuten ole somessa.
Ei ole. Mäkin tunnen hirveät määrät ihmisiä, jotka ei ole ollenkaan somessa. Nekin on ihan olemassa. On ilman muuta. Ja sitten, kun siellä itsekään ei ole enää mitenkään silleen jokapäiväisesti, niin sitten joskus, jos on ollut sieltä pitkää poissa ja sitten vilpasee vähän sinne, mitä siellä tapahtuu, niin sitten on vähän semmoinen samanlainen olo, kun katsoo jotain hiekkarannalla, Tivoli on vielä vähän auki, mutta ihmiset on lähteneet jo rannalta ja sitten vielä siellä pyörii maailmanpyörä ja siellä jotkut tyypit karuselli ja jotkut siellä istuu kyydissä ja valot vielä palaa. No. Sitten on semmoinen olo, että tuolla vielä on tuo. Tai siis silleen, että se tuntuu, sitä aika nopeasti irtaantuu, kun siitä hetken aikaa on poissa. Sitten alkaa tuntua, että niin, mutta en tiedä, koska olisi tyhmää sanoa, että se some on ihan perseestä kokonaan. Eihän se ole. Siinä on paljon hyviä puolia, tietenkin. Niin. Mutta siis jos kaikki ihmiset yhtä aikaa kyllästyisi someen ja päättäisi sen sijaan alkaa lukea vaihtoehtosarjakuvaromaaneja, niin sehän olisi aivan mahtavaa. Niin varmaan kävisi, jos some pantaisi kiinni. Mä luulen, että aika monet ajattelee juuri itsensä kannalta, että jos somea ei olisi, niin ne kielitiedettä harrastettaisiin jo lapsena ja kouluissa. Ja... No joo, se siitä. Tähän on älyttömän hyvä lopettaa. Kiitos Ville Ranta ja Janne Saarikivi Punkko ja Puhetta -klubin vieraalle ja isännälle. Me kaikki toivotaan, että kielitiede ja vaihtoehtosarjakuvat ovat meidän tulevaisuudessa. Vielä olemassa. Vielä olemassa. Kiitos. Kiitos.